Hyvää myöhäisiltaa. Ei mulla hirveän paljon asiaa ollut tässä, mutta jotenkin nyt vaan tuli mieleen ottaa tästä ihanasta jälleen kerran kokemuksesta video. Kun on näitä ihania, avataan tästä pakettia, niin tämä nyt oli ensimmäinen tämän tuotteen kohdalla, eli valioraijuusta 2%. Sisältää runsaasti proteiinia, joo, ja herkullinen paras raijuusto, ja avataan tästä. Avattiinpa taas tästä. Tämmösiä nää tahtoo välillä olla. Ei tämän kummempia, täältä tähän. No vielä piti jatkaa, kun tää meni ihan hauskaksi tämä paketin aukas. Elikkä näin helposti tää nyt tällä kertaa auki. Ihan aikuisten oikeasti hankalasti avattavissa. Tässä laittaa valiolle reklamaatioon.